Tapsala vaihto kesken. Vänttinen laukoo ja se menee suoraan logoon. Tapsala pitää tolpan. Ja suoraan aloituksesta tällä Sami Blom tällä kyllä napakan kudin. Ja Sport siirtyy 1-0 johtoon. Maan päätyyn käy hakemassa hieman vauhtia. Tulee hyvin laukoon. Terävä kuti lähtee. Ja Järvinen vaivoin torjuu. Erittäin hyvä kunnistu Vänttiseltä kyllä näppärä syöttö ja edelleen. Nyt on jälleen Ilves pienessä lirissä. Siinä on Vänttisen paikka ja tästä ei olla. Siinä oli Ilves kyllä helisemässä. Siellä oli sellainen erittäin sekavan näköinen näkö ja tuli 2-3 kappaleen. Ja lopulta sitten muuta kuin Komulainen tähän kiekkoon. Ja sitten on nähän läpi Koivisto ja iskee 3-0 maali. 19 peli ja ensimmäinen maalipaikko. Ja Koivistolla on ollut, mutta nyt uppoaa lukemat. Menomme tarjotaan ja jälleen tullaan maalille ja kiekko on sisässä. Hämmästyy täydellisesti itsekin tuosta maalistaan. Ei kyllä tajunnut, että kiekko meni pesään, mutta sitten...